sieltä asemalla ylös. Tarvitaan kuvastuu. Kyllä. No, hävitääkö? Kamera ainakin. Niin, että se ei saa ihan koko matkasta kuvaa. En saa. Tässä hyvin näkee. Mitä jos me vedetään tässä tämmönen? No. Täällä on vähän pitkäkuvaa. No ohi. No hyvä, että tuo laseri on isompi kuin tämmönen äsken. Onhan se oikeesti. Tässäkin
Tässä on Vuosaaren konnesaakeli sotaharjoitus. Tää on siis täydellistä, kun rämähtää joku pasi tässä. Kiitos. Siellä on Matti Kivi. Just siinä. Vielä on päästy lähempää.